ja seuraavan minuutin aikana kerron teille, miten maan tapa on mahdollista torjua. Maan tavan torjunta edellyttää ensinnäkin tehokasta ja riittävin voimavaroin varustettua tarkastustoimea, koska julkisen rahan käytön valvonta sekä aito kiinni jäämisen riski ja seuraamukset kannustavat ihmisiä toimimaan oikein. Joensuussa se tarkoittaisi vähintään yhtä tarkastuslautakunnan alaista konsernitarkastajaa, jolle annettaisiin oikeudet tarkastaa niin peruskaupunkia kuin tytäryhtiöitäkin tarvittaessa viimeistä kuittia myöten. Maan tavan torjunta edellyttää myös sitä, että poliittisten päättäjien enemmistö toimii aktiivisesti sitä vastaan. Näin ollen meillä kaikilla kansalaisilla on mahdollisuus vaikuttaa siihen, sallimmeko me maan tavan. Jos valtion ja kunnan luottamustehtäviin äänestetään henkilöitä, jotka aktiivisesti vastustavat maan tapaa, eikä sellaisia, jotka ovat osa systeemiä, muutos on mahdollinen. Jos ehdokas lupaa yhtä ja tekee toista, eli pettää äänestäjänsä, kannattaa seuraavissa vaaleissa äänestää jotakuta toista. Näin samat tutut vanhat naamat, jotka eivät halua muuttaa mitään, pikkuhiljaa vaihtuvat. Jos siis haluat päästä maan tavasta eroon, ota selvää, mitä ehdokkaasi on valmis asian eteen tekemään. Muista myös, että äänestämättä jättäminen on ääni nykymenon jatkumiselle.